Heipä hei. Tässä semmonen muutaman kuukauden reenitauko, niin sehän yllättäen lipsahti niinku 2,5 vuoden mittaiseksi, niin kävinpä sitten tuossa puntarissa, niin oli siinä muutama kilo tullut jännä homma tänä aikana lisää painoa, niin ajattelinpa, että pitäisikään tässä asialle tehdä vaikka jotain. Tänään alkaa sitten ensimmäinen kovempi reeni 2,5 vuoteen, että jos vähän olkapäätä ja ojentoja ja hauista, että lähdetään semmoisella liikenteeseen. Tavoite olisi melkein 10 kiloa puottaa tuossa painoa ja eilen aloitin sitten jo kuntopyöräilyllä. Että visiona on silleen, että 5 kertaa viikossa kuntopyöräilyä, 3 salitreeniä, 1 kahvakuulatreeni, sitten lisäksi K-rankissa lenkkeilyä. Katsotaan, että kerkeääkö sitä kesään mennessä yhtään tiputtamaan. Semmosta. Että ei tällä hirveän häävit vehkeet oo tietenkään missä reinata, mutta... Sä oot muutama penkki tossa ja vähän reilun 100 kiloa asti painoja, että pystyy jotakin pumppailemaan tässä. Että en tiedä. Tänään ois tuota otinta jo olkapään hauvispäivää vähän. Että täytyy vaan tosi kevyesti aloittaa. Varsinkin tuo leikattu olkapää, niin se on vähän tahto ottaa ihteessä. Sitten kun täällä on vielä pakkasta täällä tallissa, niin on vähän semmoista. Ei se mitään, katsotaan mitä tästä tulee. Vauhtipunnerus tuossa, no 50 kiloa. Täytyy kokeilla, että saako sitä yhtään kertaa nostaa.